Niin, katsotaas mitä uutta meillä täällä on tarjolla tänään. Tossa olisi varmaan sopiva lyhyt reitti tälle, nyt on seuraava. Oi voi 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 voi. Otetaan nyt se Travakki, se on mun lempiauto tässä pelissä alkuunkaan. Tutustutaan uuteen karttalisäosaan, joka tänään julkaistiin. Jaha, lataa lataa. No, mitäs nyt? Ei se ennen näin kauan on kestänyt, nyt se kestää taas. Ja siellä joku naapurikin hakkaa naulalla ja naulaa seinää vissiin. Kokko vaan itsellesi. Nyt rupee huolestuttaa, kun sitä on aika kauan kestää. Nonni, tulihan se sieltä. Rattaat käymään. Innostunti päälle, ovi kiinni, linjakin oppi päälle. Monitorit onkin, vessa päälle. Kitchen ei täällä kyllä keittiö ole. Pistetään tuohin. Wifi päälle. Liikin sitten tavataan rahastuslaite. Kolmetoista. Mistä se tietää, että joku ostaa lipun paikan päältä? 12 ennakkoa ja 13. Voi voi. Mennään katsoa, mitä meiltä löytyy. Kussille mukaan 13 kilossa. Onko ne muuttanut tämän kylän nyt jotenkin? Mitähän? Tämä on ihan selkeästi meidän läpi, jos tämä on suostus kiihtymään. Mikäköhän tässä setrassa on, se ei tarvitse kiihtyä. Kaasua saa painaa. Vaikka kuinka ja mitään ei tapahdu. Radion pistin hiljaisemmaksi, ettei tuo mitään tekijäoikeusmerkintöjä videoon. Tähän tuli peli päivitys jokin aika sitten ja siellä lisättiin kaksi. Ilmeisesti ne oli online, eli verkossa olevia jotain NS-radioasemia. Missä meitin radio, ettei saa. No. Nyt on siis valittavana tämä maksullinen lisäosa. Mikäs se oli? Flash Bash FM. Ja sitten on kaksi online versiota, kolme eri
radiotaajuutta niin sanotusti. Hiukan varovaisemmaksi, mitä mä olen ennen. Mikä siis ei ole ollenkaan huono juttu. Jaha. Mikäs tämä oli? Niin toi voi ainakin roskutti pitkän aikaa. Se on tämä tämmöinen, ei tämä olekaan planipuksus. Nähän käytetty ihan kuin porilainen autoilija. Täällä on ilmeisesti ollut Porin liikennesuunnittelukin, joka paikassa on punaista. Muualla on vihreä linja, täällä on punainen linja. Enkä nyt tarkoita politiikkaa. Näytöohjaus saisi kyllä olla parempi, niin... Tää on tämä 750 TI Nvidia. Ei ihan se paras kyllä pelikenttä. Mutta näin kotioloissa kyllä kelpaa. Ja nyt tulee pyypyrä. Miksi täällä on tämmönen ajojärjestys näissä kaistoissa? Onko tää joku saksalainen erikoisuus? Kääntyy. Jaha, siellä ne on odottaa. Seis. Niillä on jarrukkaa kyllä ihan parhaat. Mitä te siellä teette? Mä olen täällä. Mitä mä voin tuossa ääniasetuksessa tehdä? Piippaus kuuluu, mutta ei nää matkustajien höpinät. Toisaalta se on ihan hyvä, ettei nää kuulu. Hallo, ist das gültig? Dankeschön. Moin, ich hoffe, ich bin hier richtig. Geht's? Moni, tänne. Hallo, hier ist mein Ticket. Danke. Hallo, könnte ich bitte ein Ticket bringen? Siinä on se johon liittyy. Zürich. Dankeschön. Hallo, ist das gültig? Danke sehr. Mielestäni mukava. Musiikin meni minimillä ja nyt kaikki muuta. Ihan se nyt tässä vaiheessa on väliä. Jotain nyt oli sieltä. Ups. Ovi kiinni. Ja kuulutusnappi oli tossa. Hallo und herzlich willkommen bei Flixbus. Wir freuen uns, dass wir auch sind. Nyt ilmoitetaan keskukselle, että matka alkoi.
käytetään aikakonetta ja siirrytään lähtöhetkiin. Tässä on pois ja sitten mennään kauttuun. No, kiitty. Bitte schnallt euch deshalb während der gesamten Fahrt an. In den Sitztaschen vor euch findet ihr unsere Bordkarte mit weiteren Sicherheitshinweisen und Infos zu unserem Snack- und Getränkeangebot. Eine Toilette befindet sich im hinteren Einstiegsbereich. Wer kostenlos surfen will, wählt sich einfach in unser WLAN-Netz ein. Unser Reisetipp fürs Internet? Schaut doch mal auf unserer Facebook-Page vorbei. Unser Team freut sich riesig über eure Likes und Nachrichten. Sollte euer Akku zu Neige gehen, kein Problem. Viele unserer Sitze sind mit Steckdosen ausgestattet und entsprechend gekennzeichnet. So könnt ihr euer Smartphone die gesamte Fahrt über nutzen. Wenn ihr eure nächste Fahrt auch gleich mobil nutzt, dann könnt ihr euer Natürlich wollen wir unseren Service ständig weiter verbessern. Für Feedback zu eurer Fahrt nutzt bitte den und wünschen eine entspannte Fahrt und viel Spaß an Bord bei Flixbus. Hello and welcome to the destination today. Before we set off, we would like to share some information about the journey. The wearing of seatbelts is compulsory on board the bus. Therefore, please keep your seatbelt fastened throughout the entire journey. In the seat pocket in front of you, you will find our information card containing further safety instructions and details of our snacks and beverages. Suoraa poliisi eteen, eikä kukkaa tiennyt, että näin on. Ihmeellinen tämä vauhdin tiputus. Vähän alle 10 kilometriä tunnissa se romahtaa noin 4-3. Ehkä näin se on jaotu toimia nykyään. Please use the questionnaire we send you by email to give us feedback about your journey. You can also use it to share your requests. We are always ready to assist. And now, we hope you have a relaxing journey and enjoy traveling with Flixbus. Ei täällä ikinä ole lentoliikennettä tähän aikaan, ja nyt on taas. Kiihtyy. Hopi. Ja taas punaista. Pitäisikö tuo radio pistää ihan oikeasti kiinni? Sua ihan tunnota näissä pelissä. Välillä vauhti hiipuu ja sit saa yhtäkkiä 100 lasissa. Kovi
sehän kiihtyy. Rottihurja. No sitten varmaan sotaan. Sitten täytyy vielä toivoa, että rajoitin toimii, niin nyt ei aina toimi. Nääs. Yks. Sitten tää kiva alamäki, kaasu pohjassa, vauhti hiipuu. Mikä ihmeen fysiikallakin tämä selittää. No. Nyt tarvit kaikkea pikkuasioita kertoa niin. Ups. Näin ei sit ajeta oikeesti. Eihän. Sinä. Tää on vissiin jotain erikoista, kun kiintolevy ruuskuttelee tuolla omia aikoina. Ja rupesko se näkkileipää syömään vai mikä siellä kuuntelee? Kiihtyvyys kaasulla pohjassa vaikka kuinka jatkuu. Kyllä tuohon neoplaani olisi vaan jo mennyt kuin mikäänkin. Sori! Tai joo, tää olikin tämmönen. Hylläri. Ah, 60. Ups. Kyytti, jos olisi lukenut vaikkapa liht, aina. Onko se olla AI-autolla valoppaana aina? Sovito, että on. Tuli tähän peliin semmonenkin päivitys, tämä. Force feedback, mikä se nyt on, tärinä palautuva, mikä se on. Sellainenkin on saatu tänne ujutettua. Periaatteessa, jos tätä ajaa niin kuin oikeassa elämässä, niin ei semmonen tärinä palautu pitäisi aktivoitua ollenkaan. Mun mielestä. Nyt se olikin vaan mun mielipiteet. No, mikäs tässä nyt näyttää? Miksi mitään ei tavannu? Ja haluan sammuttaa ainakin valossa, sammutetaan onnekin.
kaksi. Ei tässä nyt kovin pitkälle päästä. Onko täällä vihreä aalto? Suunnilleen 15 sekuntia vai mikä tässä nyt? Joo joo, sä saat lähestyä siellä ihan rauhassa. Mäkin yritän lähestyä jotakin. Jotenkin tää setra ei oo kyllä toimi niinku oikee. Tai sit mä kuvittelen vaan jotakin. Meillä olis 10 minuuttia aikaa ajaa tää 6 kilometriä. Käytyä. No siellä on linjamobiileja. Onks tää joku linja-autosema vai miksi täällä on tommosia autoja? Hups. Jaa tonne vai? Mielenkiintoinen paikka. Kaasua, kaasua, joo joo, mutta voi tää kiinni. Hetkine. Peruuttaa tää tommoinen. En mä sitä peruutettu. Ihan se meidän ruutu on muualla. Uskon, eikö se ole hyvä siinä? Ovet auki. Vaihteet vapaana. Mennään ulos. Tuli mielenkiintoinen paikka. Tää ei ole kyllä mikään eurokultuna. Ei tolla savumäärällä. Siinä meni palloilleen kesken. Menkää kottiin sit. No, hush hush. Ihme porukka, siinä ne pällistyli. Minäpä kirjaan itseni ulos järjestelmästä, sit mä menen kaffeelle. Täällä näyttää kaikki olla melkein hyvin. No joo, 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 joo. Ilmastointi, se ei ole koskaan 100%. Mitenkään se mahtaisi onnistua? Liikennesäännöt, kaikki meni oikein.
hetkinen. Safe the distance broken. Miten tää voi olla nolla? Siellä on aina jonkun verran. Se ei koskaan. Onko se korjaamassa? Tää on kiva. Ajettu tiellä 95%. Etää mitä? Tää nopeusrajoituksen mä en ymmärrä. Sieltä oli vähän ylimitty. Miten tämän saa 100%? Ei voi ymmärtää. Jatka. Cross. Se oli semmonen pikkunen reissu. Nyt on käyty Zürichissä. Mitäs muuta täällä? Siellä on Luzerni. Bern. Genf. Basel. Freiburg, Köln, Saksas, mitä sitä voi olla sun? Innsbruck. Salzburg. Linz. Graz. Wien. Pölten. Mikä ei mene? Pölten. Se on joku nimi. Häkkyrä. Tää voi olla mielenkiintoinen ajettava kyllä. Tää on joku... Tää on serpentiini. Tää on jotain varmaan vuoritietä. Voisko olla? Mielenkiintoisen näköinen kyllä. Melkoinen häkkyrä. Mikäkää tää punainen on? Tää on kovin pitkä punainen jo. No, sen näkee sitten, kun täällä on, onko se tietyö merkki. Tuolla on kyllä tietyö, miksei tuolla puuttuu tietyö merkki, jos se on semmoinen. Mikä se on tuo merkki? Tällä niin kuin tätäkin. No, se oli sellainen. Ensi vilkaisu uuteen lisäosaan. Niin, joo, mennään pois. Taas se rouskuttaa nukkilee vähän tuolla kiintale. Noin, se siitä.